Arvoisat perämiehet, olitte alittaa Hakovirran sillan. Lipsuttelua! Pitäkää kuitenkin huoli siitä, että ette ylitä lähtölinjaa ennen lähtölaukausta. Alle 2 minuuttia on starttiin aikaa. Kohta se sitten tapahtuu. Mauri Rallin ja Aulikko puhuu ja nämä kiekkoveneet pääsevät irti. Tuhannet hevosvoimat pääsevät todellakin irti ja 60 kilometriä on matkaa edessä. Tai jos tarkalleen ottaen niin 58 kilometriä. Partajan saari tulee kierrettyä. Ei siinä. Veto! Toivaa! Hieno lähtö! Veto! Lisää! Veto! Hienoo! Jatkatkaa näin! Voimaa! Enemmän! Veto! Voimaa! Lisää! Veto! Voimaa! Veto! Puoli matka! Joo. Nämä täytyy vähän kehitellä taas. Ja koko krapalla pitkiä vetoja! Voimakkaita! Siniset viivat määrää tahdin! Tarkka tahti! Sellainen osuus tästä saarosta, että nyt keskitytään pelkästään sinisiin viivoihin! Veto! Täysillä!
Veto! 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 Veto!